On. Kyllä mä Ei saatan oo. oman mummon tunnen. Hei, Mihin? I want my lawyer. I want my mommy's Primera pack. Ai nyt se oli sun äiti. No, grandmama. Joo. Toi yksi jätkä sanoi, että se oli se mummo. Mä näin semmosen hienon Primeran tossa noin. Mä ajattelin lähteä testaa sitä ja revin se tulos sen siitä, mutta... Mähän sanoin vittu. Tiedä, että... Lähitkö sinne ajamaan Niin. sitten sillä autolla? Joo, ja sit... Eihän siinä Raukkaparasessa on turboa. Tällä hetkellä. No hän maksaa sairaalakulut. Sillä on Kyllä sit sen lonkkapassi. No, onneksi tää on hyvä valtio, niin se saa hyvää hoitoa siitä. Joo. Ei sitä tää ei saatana ole. Tää kaveri on syytakeeton ja se on hemmetin Mikä vaarallinen. oo? Te ette halua sitä. Ei se millekään. silti vaikka se olisi syytä aikaa. Ei me silti mun mummon saatana uutta lonkkaa saada. Kyllä Ja me- uutta kyllä me Rimeraa. Se vitun Raukkaparkan mummo meinas turpottaa se Primera ennen sen reissun, mut se vittu kössitti. No mut ajattele nyt sillä on mennyt lonkka, mut sen jälkeen kun se olisi asentanut turpo, niin se olisi ollut vaina. Mikä oli? Ei. Saatana No, turbotyössä 400 ajattuu koneeseen ehkä 5 seppaa lisää. Hei, mutta